mukana! Go, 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 go! Paine! Sininen startti 0-0, jalat uudestaan liikkeelle! Hyvä Lenni! Kenttä täyteen! Hyvin aukee ja kiertova! Aksel aktiiviseksi! Vain Väinö! Hyvä pienessä oli, hyvä oli! Sitä jatkaa! Hei! Hei, tuu kohta! Hyvä Perkkoon ja Santtu, anna mennä Vili-boksiin! Loistavaa! Pelitilanne! Alo selkää! Jasonilla! Joo, asetelmaa! Sielleen! Nopeet pois! Loistavaa! Kohti! Jatka! Jatka! Nimi! Aaposenkaan nyt keskellä. Hyvä Anselo! Järvinen pärjätkö vielä sieltä puolella sanaa. Nyt kohta vähän Vilmunen voisi olla valmiina. Voidaan vielä odotaan ehtiikö täällä. Kuinka otetaan mennä? Saadaan se 3 siihen muuriin! Jason! Hei pallolle! Ota muuri! Varo selkää! 3 muuri! Missä? Tuntit sovittuja asioita! Pallolle! Tuntit sovitut asiat kuntoon! Ne Akselle tuottaa sulle aika hyvin mahiksi! Aksel hyvin löydetty! Nyt on vähän pohjaa! Liikettä punainen! Tulee jo! Boksiin! Vielä pallolle! Jää! Alaspäin keskiket Aapo myös! Alaspäin! Ottaa! Jatkaa! Tue! Hyvä Jere! Boksiiva! 1-1! Hyvä Jere! Sitten taas käännyt pallolle ja hei keskikenttä tiiviisti. Meillä on tosi paljon tyhjää tilaa keskeltä keskustassa. Sitten tää prässille mene jo. Mene paine. Hyvä. Hei. Kierro! Yes! Erittäin hyvä! Jatka Sininen! Vielä vaan! Ja jatka! Hyvä! Ja uudestaan! Se on suljettu! Yes Sininen! Osaa vielä vaan! Hei! Vielä vaan! Vilma. Järvinen!
Alaspäin, juokse! Kiinti jalkaa liikkeelle! Karlo! Valmis, hei! Aksel, me voitais varjoida maalipotkuun myös välillä. Lähetä sitä! Hei! Mä Väinö, hyvin luettu toi pois. Toi on se taskutila jännä, mihin mä haluaisin myös putolla. Se ei aina jää vaan 1-1. Pallolle, hei! Älä päästä syöttelemään. Ollaan vaarasektorilla. Eteen! Pelijät jo! Jätkät huoli nyt! Vielä vaan viimeinen kenttä! Hyvä! Siinä oot! Pidä paine siellä, hei! Tulkaa kaikki vähän lähemmäs! Tuu vaan Väinö kontaktiin saakka! Se putoo vielä! Pidä omillaan! Pidä vaan ja aloitteen! Varvasit väliin pois, Vangelo! Loistavasti puolustettu Sininen. Käänny! Vielä! Vaan Väinö ylipäälle. Pidetään vaan painit siellä, tulkaa enemmän tänne. Ruvetaan liikuttaa ja etsii vapaat jätkää! Sit Luukas, hei! Aro tuo ylöspäin vaan! Jere irti! Siitä se aukee! Noi omille Jere vielä! Intin hyvin tuilla, just näin! Tuo Jere! Nyt! Pitää tulla! Toimitaan! Vielä! Pikkurauha Jonne, pikkurauha! Että täyteen! Käänny, hei! Mennään! Lähemmäs! Kakkospalloon! Saromi, vielä vaan! Sininen rupee liikuttaa, käytä yhden reunalla! Mene Jonne, eti toinen puoli! Nyt menee yhteen kaistaan ja sit se tulee bumerangin takaisin! Jere, seiso pikkasen pitää sulla myös. Yes. Laspäin! Helppo. Vielä! Ukkaa! Liikuta vaan, hyvä! Ja aloitte, hei! Yes, Jason! Siihen vaan, hei! Jatka! Käsi eteen! Hei, kom! Hei, vielä pallolle! Hyvä Kerkko! Tulee selkä! Oliko se eteen maalipuoli? Hei, kontrolliin hyökkääjät! Saamme tue vaan! Paine palloon! Meillä on! No, Niko voi nostaa! Verkkoja! Ketkä pitää olla herran klassitilanteessa nukuttiin! Tulee jo! Hei! Valmis, hei! Siihen jatka, hei! Nouse nopea, kato Rami, hei! Kato jo! Aukee seuraavaa! No, joku pitää toida näitä liikkeelle! Hyvä pallo!
takaisin Elias. Okei, tukasta. Vai mitä oot nyt mieltä pitäisi kasvia? Hei, tänne näin. Voisiko noin nyt puolella? Älä niin. Se on kesällä. Voidaanko pelata? Saapuri syötti sen pallon sinne. Oikein. Hei, valmis sieltä, valmis! Hei! Hei, se mene! Täällä lähellä, hei! Mene vaan! Siihen, jää meille! Jatkaa! Mennä vaan, Angelo! Ohi, joo, Jere mukaan! Täytyy mukaan, tue Väinö! Oho, tuki! Angelo! Lähdetäänkö kenttää hyvin? No itse asiassa tehdään silleen, että pitää olla mennä hyvä. Nyt tehdään sellainen muutos mukaan. Aloite. Täältä repimistä. Siihen vaan Sampe heti siihen. Täältä. Eikö se pelaa taaksepäin sen vaan? Noniin, kyllä menee uudestaan. Tempo käyntiin. Siitä mennä lukee. Uusi liike, hei! Ei riitä yksi. Jatka. Näin. Sampe! Hyvä. Sitten tuutte vielä kuuntelemaan. Tue vaan, hei! Joel, kavenna, hei, tasapaino! Kuten mä sanoin jo äsken, niin mä ymmärrän, että siellä on kuva. Tähänhän toppuu. Ensimmäinen kerta. Vielä, hei, kakkonen! Hyvä. Hei! Tullaan Väinö, tullaan vaan! Tänne päin. Ylhäältä vaan. Voita pari palloa siihen, että päästään eteen. Pienet kiinni, toiset peltaa. Löydetään se oma. Kaikki tietää, ketkä on mennyt kentälle. Lemmi, sä menet toppaan. Voit itse pelata. Hei! Sinti uudestaan, peli vaan uudestaan! Aaponen vaihtuu tilasta. Hei! Puhetta ja terävämpää peliä. Nopea! Saadaanko katki heinää? Yes! Mennään Väinö! Mennään Eliot! Eliot hyvä lähtö. Jatkaa! Angelo! Bravo Jere! Jatkaa kontaktille vaan! Boksi! Seuraava! Intin Aksel! Jos ne levittää, toisen täytyy pomppaa! Tekee sitä nyt! Pikki peliasento! Yes, Elias! Avuttava seuraavat vaiheet A! Tullaan! Tee! Bravo! Eliot töitä alaspäin! Eliot! Pallolle, hei! Jatkat seiso, jahtaa! Nyt kärjes, ei voi olla tuolla tilaa, molemmat vastaan. Sininen vaihdetaan! Aksel! Tarvitaan Maaliin kohti tässä nyt ratkata! Jere jalka liikkeelle vielä alaspäin myös. Tarvitaan molempiin suuntiin sua.
Ei mennä molemmat samalle pallolle, Apo. Leikkaa tossa kohtaa maaliin kohti. Liikutaanko hei? Ei oo täällä laidalla välttämättä 3. Nosta sininen! Liikutaan eri ottaisi palloa maaliin, sit kun saat sen jalan auki, niin liikutaan sitä myös. Ekana pallo, mene jo! Mene! Pallo! Lainetta siihen palloon, mutta ei riitä. Ja Apu ja Veikko vähän lähemmän. Atselo. Aapo, haet boksin reunalta, Rami pysyttele maalin ja Eliot Messi! Pysy edessä! Aapo hakee. Pysy edessä! Kulma hei! Okei. Missä pelissä on Jumala? Hei, jarruttaa täällä on kaveri. Sille niin selkeä jaloille. Santeri, putoo maalipotkuun mukaan! Jonne easy! Angelo nostaa! Hyvä. Yes. Sitten Jere, sulla on tiloja. Jere! Hyvä! Täällä! Ja sit aukee! Varo selkää! Ei tuu pois! Ja Jerelle pudotuksille. Okei, Väinö! Pienestä kiinni! Liikutamme! Oman maalin välistä jokainen merkkaa pelaajan! David myös! Jassustaa! Aapo sinne boksiin nyt vaan! Keltainen hei, valmis! Jätkät! Valmis puolustaa selostaa! Pelataan jokainen tilanne loppuun asti! Jokainen tilanne loppuun asti! Poikki jo! Kaikki aika tää, kun se pallo... Nopeasti ratkaisui vaan ja Rami katsoo, ettei me paikki. Se oli hyvä tilanne. Ei ole vaan saanut pallon. Hyvä Angelo! Liikutamme! Hyvä! Jes! Jatko! Missä on Romeo? Todella hyvä! Hei, vaihto! Niilo! Sampe! Luukas! Vaihto! Nyt on valmiina! Gustava, me vaihdetaan seuraavasti. Hei, pallolle ekana! Joo, hei, käytään hakemassa juttuun maalista. Kohti! Jere putoaa pohjaa pois! Hyvä! Nosta! Ja nyt me sinne pitää paine. Hei, nyt ollaan tosi kaukana toisista. David! Tonne noin! Koko! Saadaanko vaihtaa? Vaihto! Hei, vaihto! Vaihdetaan! William! Väinö! Karo! Sori! Vili! Alaspäin! Onko mennä vaan?
Levitä Pilmonen, lähde ylöspäin vaan. Lähde ylöspäin vaan, mene. Jere, tee duuni siihen pohjaa. Tee duuni pohjaa. Elias. Keskitytään, niillä on taas kotoisat välit linjoilla. Ei oo 3 ylimmässä linjassa. Hei, keskikenttä auttamaan näin! Hyvä. No niin, 10 metriä. Kenttä isoks verkkuu. Jos ois pysynyt omalla kenttällä. Vähän sisään, ihan vaan sisään. Okei, Santeri levittää, voi nostaa. Eteenpäin. Keskustaa. Tukio. Verkku! Vaan muodon sisään, jes. Halu puttaa se sisään, Sininen! Apuja hei! Aika yksin on. Hei! Ei se ole sama joka. Hyvä! Ja nyt ei missä on omia! Ja valmius! Käänny! Ei vuoda läpi, Jere, ei se on liian helppoa! No niin. Vielä. Bravo! Anne, tuu vaihtoon! Jätkä oli todella hyvin. Nopeata reagointia, juuri näin. Joka metri jeesaa meitä! Näin! Hei! Katsotaan, pelataan ne tyhjät, jos on chanssi. Nyt mennään taas, hei! Mennään jo! Ei kävellä, mennään! Jere! Välit ei vuoda! Missä on omia? Hyvä Sininen! Sulla on jalat liikkeellä! Rupeaa tapahtuu hyviä asioita! Pumppaa hei! Ylöspäin! Markku ja Aarna, ette voi olla siellä. Hyvä toinen. Nyt taas keskikenttä tiiviin. Valmis, Elias, siihen, anna vaan! Jatka vielä! Siellä vielä! Jonne aktiiviseksi, Jonne! Hyvä, sitten hei! Se vielä meillä, on suu! Hyvä Tili! Vielä eteenpäin! Hyvä! Helppo! Tulee alaspäin! Kärjen kanssa! Toiselle puolelle! Liike loppuu, Santeri! Bravo Jonne! 3-2 ylhäällä! Eli jo! Hoito! Käänny hei! Elias, reagoi! Kuta vaan! Jes, mennään! Taskutuki puuttuu kokonaan, Jere! Vielä vaan! Jatka! Vielä selusta, hei! Olli! Ei tuu selustaa, tulee selustaa! Eli, voitavaa! Älä päästä vetää, blokkaa Petto! Jes, ja omille vie! 3-2 boksiin! Onko pyydän nopea? Jatka! Santeri! Voitetaan! Yes, Santeri! Pelin painopiste siellä vie, vähän painetta siihen suuntaan. Jolla practice jo! Voidaanko mennä tää loppuun saakka, Sininen? Siihen jää! Eli mene vaan! Mukaan! Aapo, tuu mukaan! Hyvä Tintin. Jatka vaan. Siihen jäi. Yes! Ei. Nyt kun joku olisi ollut maalilla, tää olis maali. Varo selkä! Pitää jonkun noiden jo. Pallon alle. Jätkä, laitetaan se pallo säkkiin. Ja Jason! Siinä on Tintin hyvä. Kuva Angelo ylöspäin. Yes, Jere. Seuraava vapaa. Ei käänny, hyvä! Työ alapuolelle työ. Samaan höyrästi alapuolelle. Saa uudet pallot sieltä. Ei tarvitse tehdä taikoisia. On hyvä tuet.
Ajanne! Linjan kasaan! Joka ikisessä tilanteessa pohtitaan. Toiville ja pilli ei soi. Okei! Suut kiinni kentällä! Suut kiinni kentällä! Otekaa hei lähempää sitä paljon. Vammari ottaa muuten totta kai auki. Rami. Älä päästä ihan helppoa tulee. Erotaan, älä päästä helppoa tulee. Yes, verkko, se on fine, se on fine. Santeri, kato jos tulee yli. Varo! Hyvä Santeri, hyvä Santeri. Hereillä Siltanen. Voi heittää myös yli. Bravo Titti, bravo. Voi heittää myös yli. Hyvä, mutta loistava. Vielä. Ja nyt siihen. Ja kohti, 3-1. Ja vielä. Voita. Tähän Jason kamppaile, liian helppoa oli vastustajalle. Jalat liikkeelle. Alaspäin. Jes Verkku, jes Eliot. Johtaa. Hei, katsokaa sieltä nyt kaverit kiinni. Se tulee boksiin, katsokaa sieltä nyt. Meidän pitää olla ylivoimaboksissa. Verkku, älä laista Verkku, tulla hei! Hieno Tintin! Seuraa Viljomaa! Santeri putoaa jo boksiin, täytä linjaa! Ylöspäin! Vili! Ylhäältä hei! Eliot, tuu vaan lähemmäs. Eliot, ei vielä saada kenttää isoksi. Tuu vaan puolustusmuodon kautta. Hei! Aapo, jos meinaat mennä, niin mene vauhdilla sitten. Verkko, puolustussuunta sitten! Meni näin tällä kertaa! Ei omalle maalille! Ylös vaan! Pysy edessä! Jatko! Leveyttä Siltanen mukaan! Seuraavasta! Seuraavasta vaihdetaan! Okei! Siltanen! David! Vaihto! Jahdataan! Jahdataan Eliot! Hei! Puolustuslinja voi saman tien nousta ylemmäs. Mennään, ei kävellä, mennään. Kaikki koko linja nousee. Jason! Toi puolelle. Loistavaa. Elias! Sivu Aapo! Hei, hereillä! Jason vaihdellaan! Jätkät nolla omiin loppuun vielä! Pidetään nolla jatkaa! Leveyttä, hei! Siitä lähetään! Ottakaa pitkää! Mä yritän. Sinne jäi Santeri, jes! Ei pallo leikana aina! Johtaa Nikke, johtaa! Tuolla tää Verkku tulla! Toinen ylhäällä nietaa! Ja se Santeri täytä linjaa! Hyvä! Se tarvii apuja, se voi kotella vieressä. Ei voida jatkaa tehdä sitä, että jäädään seiso siellä. Tää oli paikka. Vilikätkö antaa? Pelaa. Järvinen. Saa vähän taka-alue. Me vaan.
näin, mutta tarvitaan sillä aina järjestelmää. Voita Anselo, voita. Yli selkeä, hyvä Vili. Selkeät ratkaisut vaan. Nameja! Kuka myös kohteena? 3. Anselo, jaksaako? Yes. Nyt alaspäin, omat paikat, käänny kohti palloa. Jataako hyvin siinä vähän Alaspäin, sua on ohitettu! Ei kävellä! Ekana pallolle. Hyvä Elias, bravo! Ja taas pallon ekana! Pyrkkä leveämmäksi! Pysy kontaktissa kiinni! Jes, sit voidaan mennä verkkuun! Hoida nopea, hyvä! Uudestaan vie, pelille! Ei kenttä täyteen! Santeri mene Jonnen kanssa siihen jeesiin! Intin pidä nelosalueella keskellä! Emeli nouse kärkeen! Vili, tää aukeis susta! Ja eteenpäin! Nikke seuraavaa! Tai täältä, ok! Saadaanko Nikke tähän vielä jeesit Anselolle? Anselo, pelava! Ja ihan easy Sininen, ihan easy. Loistava pallo Santtu, mennä vaan! Jatka! Sierosta. Hei, nyt on taas hirveä väli puolustuslinja ja keskikentän välillä. Aivan järkyttävä väli koko ajan. Täysin alaspäin! Yes. Hyvä Jere, jatka! Selkeä suoristuu! Se heittäis valmiiksi. Mennään taas. Hei, apuja sille! Seuraava vapaa. Jes, ja eteenpäin! Mennään vaan verkkoon. Hei! Anselo! Loistava valinta! Iltanen sattuisi hyvin, käsi ylös! Hyvä peli. Todella hyvä peli. Olla valmiita. Elias vaan reilusti sisään. Joo. Raako! Jatko! Tuli! Verkko alaspäin! Mikä on? Anna vähän täältä löytää tosta. Kuka sekkaa? Se rappapuoli. Hieno. Hyvä Eliot! Kuka? Alaspäin, juoksu täysin alaspäin! Aalto kohteena. Nimi anna uutta.
Tintin siihen nelosalueelle vaan selkeästi. Yes. Pieni etäisyys Santerin kaa. Oikein. Hyvä Jonne. Ja eteenpäin. Hyvä Nikke. Siinä on Verkku nyt se tila siellä keskellä. Sinne Santeri tulee. Hyvä Sininen. Jatka tätä. Toi tila Verkku. Nikke houkuttaa sen pois ja Jussi pystyy. Sieltä se aukeaa. Ohjataan. Siihen pitäisi jäädä. Elio! Angelo huikeeta, erittäin hyvä. Jokaiselle löytyy pelaaja. Joel! Oman maalin välistä. Joel! Maaliteko, Verkku Messi! Jere mukaan! Eliot, hyvä. Ja jätkät! Seuraavasta avustava. Kohti tai vetäydy! Ei puolta väliin! Viljoika se oma mestaa. Käsi eteen! Mitä saa tehdä? Vaihellaan! Saadaanko avustava vaihtaa? Okei, Angelo, vaihdetaan! Voit ottaa Eliaksen kanssa liikkoa. Ota vaan toisinpäin! Kakkonen pitää pudota meille! Edelleen! Hyvä sininen! Hän putoo, se kertoo, että meidän jalat liikkuu. Oikein hyvä. Eli ota leveyteen, Veikko laske vähän. Loistavaa pojat. Pallo pelaa! Niin kun että määrää jo verran. Huikea. Loistavaa. Saadaan lisää. Annetaan paiksiosta. Tin! Tehdään! Markku! Hyvä oli! Miten pelaa eteenpäin? Yes, Tin! Hyvä sininen. Yes, kenttä täyteen! Veikko varo! Lasku täyteen, Nikke! Eero. Hyvä Joel! Liikutamme! Elias Messi! Okei, jos Tintti menee, jää. Jätkät, muistetaan, että pelataan peli loppuun asti. Okei, pakko takaa! Tintin oma ruutu, Elias oma ruutu. Elias hyvin hoidettu, toi. Tosi hyvä. Sit hei, alaspäin.
Järvinen, kohtiin vaan. Aapo myös. Siihen pitäisi jäädä. Avatko muurin? Yksi peliasentoon, Karlo! Hei, punet on oivaa. Selustaa pois! Jatka Santeri, jatka! Loistavaa Jonne! Hyvä Jonne! Elias hyvä! Tule! Eti vaan uudestaan! Joo, se voi olla Tintinkin myös. Se voi olla Tintin ja Santeri. Joo. Ja sit se on Willi. Okei, Nikki on aktiivinen, hyvä verkko. Nyt se tilaa ihan auki. Entäskö Willi? William, sulla on noin hyvin muotos, sulla on noin hyvin jalka auki. Juoksuta vaan verkkuun. Seuraa Nike, sillä on ihan älytön tila mennyt. Nike järkeä pohja. Painetta sinne vaan. Järre pohja, pyöt pois. Välittein sylätä. Hyvin saavutettu Santeri. Jos se levittää Santeri, sä pomppaat. Kättä eteen! Oma ruutuun, Nikke me vartioimaan. Verkku, meissä vartioit kans, Jere jää, me vaan vartioimaan, löydä oma jätkä. Joel. Nimi voi antaa. Pysy edessä! Menkää vaan sinne tolpalle. Toimii oikein. Ei kenttä täyteen. Jonne valinta. Luka, Aapo ja Järvinen kohteen. Kuulko ne tolpalle? Varo hei. Bravo verkkuun, loistava Nikke. Nyt me voidaan kiihdyttää ja mennä eteenpäin. Tuohon saakka Nikke kaikki hyvin. Hyvä tiimi, hyvä ohjeistus, hyvä puhe. Menee kukkoon.